Joo, mä ajattelin tuossa ennen kuin alkaisi ottaa olutta ja viinaa, jotain syödäkin, ettei mä en ole syönyt oikeastaan tänään mitään. Niin, sit mä ajattelin, että nyt mä voisin tuossa lämmitin vähän sen näitä ripsejä. Tuli tähän parvekkeelle safkaamaan, kun tässä on hyvä safkata tässä partsilla ja mikä se mukavampaa olutta tässä nautiskella ja noita lämmitin tossa ja ruvetaan vähän makustaan tosta sitten. Ikinä en ole aikaisemmin näitä syönyt. En ole näitä maistanut aikaisemmin, että ruvetaan tästä sitten makustaa. Nämä oli siitä hyviä, että näitä ei tarvinnut mitään muuta kuin mikrossa lämmittää. 3 minuuttia vetäisin mikrossa ja ruvetaan sitten siitä makustelemaan. En laittanut 3 jalkaan kameraa, että tehdään ihan tästä käsivaralla. Vaan tällainen makustelutesti. Minkälaiset ripsit on sitten tämmönen makustelutesti? Liha on kyllä tosi hyvää. On kyllä semmoista lihaa, että voin sanoa, että on kyllä 5/5. Ehdottomasti 5/5 liha. Tulisuus on kohdallaan, mausteet ja on, tulisuus on tosi potkii, tulinen hyvä. Erittäin hyvä tulisuus on. Maku on kohdalla, on kyllä hyvää. On kyllä niin maukasta, että ei maksanut kuin 10 paketti. Tässä on kyllä potkua, tulista, nyt on potkua, nyt on kyllä tulista sen verran, että kyllä huomaa, että on tulista. Oikein rupeaa jo polttaa suutakin hyvin. Just hyvin on tulisuutta, tässä on potkua ja vielä olutta päälle. Niin mikä se mukavampaa nauttia perjantai-illasta tässä partsilla, kun on lämmintä ja mukavampaa. Tästä se, nyt se ilta vasta lähtee käyntiin, kun vähän ripsiä ja olutta ja vähän myöhemmin vähän viinaa ja olutta. Niin mikä se mukavampaa perjantai tästä. Ja joo, niin mä jatkan tuossa syömistä ja nyt mun piti vielä mainita, kun nyt on perjantai. Mä en ole vielä maininnut, mä mainitsin sen nytten. Eli nyt on perjantai, eli nyt ollaan tossa. Niin lomaa mulla, tai sitten mulla on viikonloppu nyt lomaa. Mut mulla on vielä tossa noikin lomaa. Eli mulla jatkuu, kuntouttava jatkuu taas keskiviikkona. Eli kuntouttava on keskiviikko, torstai, perjantai, 3 päivää viikossa kuntouttavaa toimintaa. Eli nyt on perjantaini 4 päivää. Tässä on semmoista hengähdystaukoa ja sitten taas jatkuu kuntouttava työtoiminta. Ihan mukavaa tälläin, ettei ole koko viikko, että on keskiviikosta perjantaihin asti kuntouttavaa. Joo. Ja muistakaa sitten lauantai ja sunnuntai välisen yön, muistakaa kesäpäivä alkaa, muistakaa sitten siirtää kelloja. Joo. Eli mä jatkan syömistä ja näihin tulisiin ja herkullisiin tunnelmiin. Täältä tähän.